lisäämään lehmien syöntiä ja maitotuotosta. Poikimisen jälkeen lehmien syönti ei pysty kehittymään yhtä nopeasti kuin kasvava tuotos vaatii. Tämä altistaa lehmät matalan verensokeritason vuoksi piilevälle ketoosille, joka aiheuttaa tuotosmenetyksiä ja hedelmällisyysongelmia. Lehmien tuotosta muodostuu lopulta siitä, kuinka paljon ne pystyvät syömään niille sopivaa rehua. Ja asetona energiatuotteet nostavat lehmien verensokeritasoa, lisäävät niiden syöntihalua, syöntiä ja sitä kautta maitotuotosta. Näitä tuotteita löytyy sekä liuosmaisina että rakeisina. Ja tällä asetona Energy Pomerilla tehdyssä viimeisessä ruokintakokeessa saavutettiin lypsylehmän kohti tuotantokauden aikana 200 euron lisätuotto. Eli pieni investointi vastapoikineeseen todellakin kannattaa.